silloin 10. helmikuuta, kun sä tuut sitten meidän päänäyttämään, niin, että meidän pitäisi vähän niin kuin miettiä niitä biisejä myöskin. No, mä kyllä itse asiassa jotain ajatellutkin. Mm-hmm. Ehkä niitä lauluja, joita mä oon laulannut sinfoniaorkesterien kanssa aiemmin, ja tietysti hittibiisejä. Aivan, no ehdottomasti. Ne pitää olla. Mutta koskaan et ole muuten näin iso orkesterin kanssa, että varmaan laulamassa tämä on Suomen suurin sinfoniaorkesteri. No en todella, enkä tässä paikassa, että kyllä se nyt vähän niin kuin huikealta tuntuu. Että... Sä olit kesällä, kun viimeksi nähtiin, niin sä olit Kangasniemellä ja tästä rakkaudesta albumi, joka on yksi mun favoritteja, niin eiköhän me siitä muutama kappale varmaan pystytä täälläkin tekemään ja erittäin mieleen, koska ne sopii tosi hyvin sinfoniaorkesterin kanssa. Niin sopii, koska niistä on nyt sinfoniabändin sovituksetkin jo tehty. Tietysti enää suurelle orkesterille, mutta puolet tästä on. Mm-hmm. Meillä tulee jossakin vaiheessa konserttia, tulee semmoinen hetki, että me ihan jutellaan vaan siinä. Hienoa! Jutellaan niin kuin ikään kuin yleisön kanssa ja vähän keskustellaan siitä, että mikä on niin kuin sun suhde oopperaan, mikä on mun suhde sinuun, mutta en ihan kaikkea voi kertoa tietenkin. Ei kaikkea. No ei todellakaan. Ja sitten ehdottomasti, tästä oli jo vähän niin kuin puhetta etukäteen, että me vedettäisiin yksi biisi ihan kahdestaan. Ja vaikka mulla on se 100 hengen sinfoniaorkesteri siellä, mutta mä en niin kuin malta, että entäkö pääsis yhden kappaleen joskus sun kanssa ihan kahdestaan, että mä oon flyygelin ääressä ja sopiiko? Kyllä, hei siis. Mikä, se on kunnia mulle. Voit sä laulaa? Mutta siinä on se ongelma, mä en missään pitäisi laula. Mä laulan vaan suihkuissa ja karaokeissa. Sitten, karaoke? Aikuista naista. Karaokeissa? Aina, kyllä. Aikuinen nainen on ihan niin kuin hittirepertuaari kyllä siellä. Eikö pientä näytetä tässä? No ei missään nimessä. Sua tarvitsen sydänystäväksi aikuisen naisen kaiken me jaamme. Toisiamme tukekaamme, aikuinen nainen tuntee arvon rakkauden. Hei, tästä lähdetään. Kyllä. 10. helmikuuta Kansallisopperan päänäyttämöllä Suomen Kansallisopperan orkesteri ja Paula Koivuniemi. Ja Mikko Frank johtaa orkesteria. Yrittää. Okay.